On aika kääntää kurssia. Jo pitkään me ollaan kuormitettu meidän planeettaa liian huolettomasti. Ympäristönsuojelun laiminlyöminen tänään on varastamista huomiselta. Meidän pitää nostaa ympäristö takaisin politiikan ykkösaiheiden joukkoon. Kestävää kasvua ei voi rakentaa luonnon ja ympäristön kustannuksella. Ilmastonmuutoskaan ei pysähdy itsestään, vaan vaatii meiltä tekoja, tänään ja nyt. Suomi tarvitsee energiaremontin, jossa panostetaan uusiutuvaan energiaan ja energiatehokkuuteen. Uudella energialla me voidaan suojella ilmastoa ja luoda Suomeen työpaikkoja. Pidetään huoli siitä, että myös meidän lapsilla ja lapsenlapsilla on oikeus hyvinvointiin ja puhtaaseen ympäristöön. Uudistetaan siis talous vihreäksi, pelastetaan metsät, järvet ja suot ja pistetään saastuttaminen kuriin. Nyt, jos koskaan.